Hei, minun nimeni on Pipsa-Riitta. Minulla on tunnesuhde jääkaapin kanssa. Menin viime vuonna naimisiin jääkaapin kanssa. Hänen nimensä on Keijo. Olemme Keijon kanssa harrastaneet lukuisia intiimejä. Meillä on ollut lukuisia intiimejä hetkiä. Olen ottanut häntä välillä edestä. Joskus työntäydyn hänen sisäänsä. Tämä tuottaa minulle uskomattomia tunteita. Elokuva. Tässä on minun ex-rakastajani kuorimaveitsi Osmo. Monesti kun jääkaappi on tyhjä, niin nukun Osmon kanssa. Ja siis yritän tehdä tietenkin mustasukkaiseksi, että kyllä minun mielestäni suhteessa pitäisi olla täyttä ravintoa. Osmo myös suojelee minua, jos joku yrittää hyökätä jääkaappini kimppuun.